Veljeni Petri oli käynyt videoimassa selkälokkia ja meriharakkapariskuntaa 14.4.2025 Kiikan sillan pielessä olevilla pelloilla Sastamalassa. Hän palasi paikalle 19.4. katsomaan, olisiko meriharakkapariskunta jäänyt pysyvämminkin paikalle. Olivathan ne, ja pariutuneiden lisäksi löytyi rantapusikosta pahoin kalastussiimoihin sotkeutunut meriharakka. Tässä vaiheessa videointi jäi luonnollisesti toissijaiseksi toimeksi. Siimoihin seonnut meriharakka, kun näytti vielä olevan henkissä. Veljeni soitti minulle, kertoi tilanteen ja pyysi avustamaan linnun irrottamisessa siimoista, joilla lintu oli pusikkoon takertunut. Kesti 10 minuuttia ennen kuin pääsin paikalle. Tilanne oli siimoista irrottelun osalta jo ohi. Kun saavuin, oli meriharakka jo tukevasti veljeni hanskoissa siimoista vapaana. Näillä autosta löytyneillä välineillä hän oli irroitellut meriharakan pusikosta, johon se oli tällaisen siiman avulla sotkeutunut. Itse linnustakin oli jo saanut siimat irroitelluksi. Tuo siima oli niin tukevaa tekoa, että ilman ihmisapua ei meriharakalla olisi ollut minkäänlaista mahdollisuutta selviytyä. Onneksi veljeni on melkein kalastuksen ammattilainen ja paljon siimoja käsitellyt. Ja siksi tunsi siimojen ominaisuudet. Hän olikin siististi onnistunut vapauttamaan linnun siimoistaan. Näin ollen minun tehtäväkseni jäikin vain tarkistaa meriharakan mahdolliset onnettomuudessa saamat vauriot. Pahiten siima oli ollut sotkeutuneena meriharakan vasempaan jalkaan. Ennen tutkimusta täytyy hieman rauhoitella lintua. Näin maasto-oloissa se käy näin. Päällisin puolin katsoen pää ja nokka näyttävät olevan kunnossa. Samoin oikea jalka varpaineen. Vasemmassa jalassa on hieman turvotusta ja sinertymää yhdessä varpaassa. Lintu myös aristaa hieman tätä jalkaansa. Jalkojen iho on kuitenkin siisti ja ehjä. Murtumia ei tuntuisi olevan. Tuolta pientä vasemman jalan aristamista lukuun ottamatta jalka tuntuu toimivan. Sitten tarkastellaan vielä siipien kuntoa. Mitään merkittävää ei näyttäisi olevan vialla. Hiukan siipisulat ovat rispaantuneet, kun lintu on pusikosta ja siimoista irtautumista yrittänyt jo itsekseen ja on siinä räpistellyt varmaankin melkoisesti. Mitään laihtumiseen ja nestehukkaan viittaavaa en havaitse, ja voimia tuntuu olevan edelleenkin jäljellä. Ilmeisesti ei kovin kauaa ole ollut siimoihin sotkeutuneena. Arvelen, että vapauttaminen takaisin luontoon on oikea tapa toimia tämän linnun kohdalla. Jalat maahan. Muutaman sekunnin se makoilee, mutta kun päättää lähteä, niin lähteekin rivakasti. Niin rivakasti, että en pysy kameroineni mukana vauhdissa ensinkään. Meriharakka nousee nopeasti räväkkään lentoon.
Lento näyttää suivan hyvinkin meriharakkamaiseen tapaan, kuten tässä näkyy. Vauhti on niin kova, ettei vieläkään tahdo kameralla pysyä mukana. Paikalla ollut meriharakkapariskunta yhtyy lentoon ja 2-3 kierrosta lentävät yhdessä meriharakkamaisesti kirkuen. Näin ne varmaankin toivottavat tämän juuri vapautetun meriharakan vähemmän tervetulleeksi alueelleen. Siimoista vapautettu meriharakka ymmärtää yskän ja ottaa oman lentosuunnan ja poistuu takavasemmalle. Lentokyky ja ymmärrys ovat näköjään ainakin tallella. Toivottavasti tuo varvaskin toipuu entiselleen ja jalan mahdollinen venähdys vertyy kuntoon. Vaikka tässä tapauksessa siimaan sotkeutuminen saa luultavasti onnellisen lopun, niin älkää hyvät ihmiset, jättäkö noita siimoja luontoon lojumaan. Se on koko lailla tyhmää toimintaa.